No mulle toki visakoivu on tuttu jo oikeastaan puuseppä-opinnoista, että sitä kovasti ihailtiin ja olisi halunnut päästä sitä työstämäänkin, mutta oli opiskelijabudjetille vähän liian arvokas materiaali. Et välillä jotain pieniä paloja ja pienempiä esineitä siitä tuli valmistettua, mutta ei mitään isompaa. Nyt ollaan tekemisissä semmoisen materiaalin kanssa, joka on, sen vahvuus on juurikin se semmoinen kummallisuus. Ja nykypäivänä jotenkin tarvitaan sellaisia tuotteita, jotka edustaa semmoista hyvin omalaatuisuutta. Niin tässä on sen takia semmoinen hieno mahdollisuus. Nyt sitten näyttelyiden myötä ja sitten näiden teemallisten, mitä nyt sanoisi, aiheen käsittelyn myötä, niin sitten useammatkin puusepät teki näihin näyttelyihin sitten esineitä. Ja olihan meillä Visa-hankekin. Mä sanoisin, että semmoinen on omaa mieleen, missä on niinku, suhteellisen tasaisesti sitä Visa-esiintymää. Että se ei ole niinku, että jossain on tosi paljon ja sitten on tyhjää. Ja sellaiset mä tykkään itse eniten, että se on toki joka paikasta kiharaista pikkaisen, mutta ei tarvitse olla ihan hirveän villiä. Me huomattiin tuon projektin aikana, että tarkkaan valittiin se lankku, eli se, että mitä ylipäänsä kukakin alkaa työstämään ja sillä tavalla, että siitä lankusta pystyttäisiin sitten se kauneus ottamaan irti, ettei se on tavallaan se tärkein, että sitä käytetään siitä materiaalista kaikki, mitä on irti saatavilla. Visassahan on se hankaluus, että se pitää ensin kaataa ja aukasta niin sanotusti, että näkee minkälaista visaa siellä on. Mutta tässäkin yhteydessä sanoisin, että visa esiintyy niin monessa muodossa, että niille kaikille eri ilmentymille pitäisi löytää sitten omia käyttökohteita. Mutta helpointa on tietysti käyttää viiluna sen vuoksi, että se on jo valmis lakana. No Visa-seurassahan on tullut ihan selväksi se, että kohta sitä visaa on reilusti saatavilla ja nyt jo tässäkin vaiheessa oksavisat ja harvennusvisat odottaa loppujalostusajatuksia ja kyllä se lähti oikeastaan siitä tarpeesta, että nyt siihen aiheeseen pitää tarttua, jos meinataan olla valmiita sitten, kun sitä visaa tarjotaan enemmän. Pyrittiin siihen, että me brändätään visa uudestaan ja haetaan uutta muotoilua ja uusia tuotannollisia ideoita, miten me pystyttäisiin puhumaan myös isommista määristä. Se pitäisi ehdottomasti saada sieltä ropsipinoista, polttopuupinoista järkevää käyttöön ja tässä mä olen sitä mieltä, että ne pitäisi tuotteistaa markkinoille valmiina ratkaisuina niin, että ne alistettaisiin modernille puuntyöstötekniikalle, CNC-tekniikalle esimerkiksi. Tulee mieleen helposti esimerkiksi kaiteiden käsijohteet tai ovenkahvat tai muut. Niissä on kuitenkin visakukkaa todella mukavasti ja näyttävästi ja ne pitäisi tuotteistaa vaan pidemmälle ja taas kerran palataan siihen, että tämä on muotoilukysymys. Harvennusvisan saisi ehkä hyödynnettyä, jos niin kuin valjastaisi muutamia suunnittelijoita keksimään ja kehittelemään niin kuin uusia tuotteita siitä materiaalista. Mä luulisin, että siinä voisi olla ihan semmoinen konkreettinen ajatus, että muutama suunnittelija, muotoilija saisi sitä materiaalia käyttöön, koska aika pitkälti meidän työ on sitä etenemistä kokeilemalla, onnistumalla tai erehtymällä. Me ollaan tehty siitä kokeiluja ja tuotteitakin ja siihen suuntaan sitä pitäisi mennä. Silloin puhuttaisiin vähän isommista tuotannollisista määristä ja sarjoista. Nehän on mahdollisuuksia meille ja uudet tekniikat, niin ne on vaan uusia työkaluja
siinä kuin höylä ja puukkokin. Uskon, että nykytekniikalla yhä helpommin pystytään tekemään sellaisia asioita, mitä aikaisemmin ei olisi voitu. Mun mielestä toi meidän opiskelijoiden toiminta on semmoinen hyvä esimerkki siitä, että minkälaisia aivan uusiin ulottuvuuksiin on päästy näitä uusia työstötekniikoita käyttämällä. Värit on erittäin mielenkiintoinen alue ja niitä olisi hienoa, kun olisi aika tutkia enemmän, että kun sinne rakenteeseen ajaa jotain väriä tai käsittelee sitä ja sitten ehkä työstää sen jälkeen ja tekee jonkun toisen käsittelyn, siinä voi saada niin kuin uskomattoman hienoja pintoja tai värejä aikaiseksi. Varsinkin visakoivun kohdalla niin se on hienoa, että millä tavalla sieltä alkaa sitten nousta niitä erilaisia kerrostumia ikään kuin aivan uudella tavalla näkymiin sen pintakäsittelyn kanssa. Kyllähän visa on ihan haasteellinen materiaali työstettäväksi. Sykerösyinen ja kuvioltaan aika vallaton ja tarkoittaa sitä, että se on vaikea höylättävä ja vaikea sommiteltava ja niin poispäin. Mutta jos ne haasteet ottaa vastaan, niin sieltä voi löytyä vaikka mitä. Ja mä tykkään kyllä haasteista tässä yhteydessä. Nyt kun oltiin opiskelijoiden kanssa tekemisissä, niin siinä on nyt muutamia sellaisia töitä, jotka tuli mun mielestä meille aika tavalla puskista se tapa lähestyä. Se, että mitenkä ennakkoluulottomasti sitten näitä ajatuksia visakoivuun on pystytty lähteä hakemaan. Jollain tavalla siinä on ollut semmoista niin kuin riemokkuutta opettajana. No mä koen sen niin, että se on semmoinen niin kuin mahtava voimavara näin niin kuin suomalaisille muotoilijoille ja taiteilijoille ja puusepille ja kaikille, jotka käden taitoja harjoittaa, että tämmöistä matskua hyödynnetään, koska se on niin uniikkiä ja se kasvaa meillä täällä.